Joo, sano. Rander, ei meillä oo mitään hätää, kun ei ketään kiinnosta noin ruma äijä. Ai niin. Kyllä se on eräisenä. Noniin. Vasta ei tarkoituksella lähtenyt mitään. Jokaisena kesänä jo vuodesta 1970 lähtien Suomen vanhimpiin, merkittävimpiin ja epäilemättä legendaarisimpiin suurtapahtumiin lukeutuva Ruisrock on täyttänyt Turussa sijaitsevan Ruissalon kansanpuiston ilakoivasta festivaalikansasta. Pitkästä taipaleestaan huolimatta Ruisrock on onnistunut säilyttämään suursuosionsa vuodesta toiseen. Vuodesta 2016 lähtien Ruisrock onkin jokaisena vuonna onnistunut ylittämään 100 000 kävijän rajapyykin. Suursuosiolla on toki myös omat lieveilmiönsä. Joka vuosi 100 halukkaat jäävät ilman lippuja niiden loppuessa. Osalle Ruisrockin missaaminen ei kuitenkaan ole vaihtoehto, vaan festareista on päästävä nauttimaan keinoilla millä hyvänsä. Tässä päästäänkin meitsi ideaan. Eli aina siitä parin vuoden takaisesta sorsemieskeisistä lähtien mä oon kelannut, että olisi pirun hauska lähteä joskus huumorilla koittamaan jotain vastaavaa. Mulla ei kuitenkaan minä vuonna ollut mitään erikoisempia pläänejä tai oikeastaan mitään pläänejä, eikä ollut tänäkään vuonna. No, kuitenkin tuossa noin 1,5 viikkoa ennen Ruissia me juteltiin näissä jutuissa muutaman tyypin kanssa ja ihan huumorilla vaan nauriskeltiin idealla siitä, miten joku voisi pukeutua eläkeläiseksi ja koittaa päästä sisään tämmöisellä eläkeläisille ilmaiseksi annettavalla eläkeläislipulla. No, siinä kohtaa mun välähti, että ei perkele. Nyt on kyllä niin absurdin ja naurettavan kuuloinen idea, että tämän on pakko lähteä koittamaan. No niin, hello. Nyt on torstai 27.6. Viikko ja 1 päivä Ruissiin. Mä en oo vielä lähtenyt yhtään pläänimään tätä mun missiota, että miten mä sinne oikeesti ensi viikon perjantaina pääsen. Mutta nyt olisi kuitenkin tarkoitus alkaa sitä pläänimään. Mulla on täällä näin pikku muistikirja valmiina. Sinne vähän plääniä ylös. Oon itse asiassa Kreikassa tällä hetkellä. Siellä voisi olla puoli istumassa, mutta ei kun pitää saada kunnon pläänity kasaan. Ihan ensimmäisenä mun piti selvittää, että miten tää homma käytännössä toimii. Mä menin Ruisrockin omille sivuille ja sain sieltä selville, että yli 70-vuotiaat saa pari päivää ennen Ruisrockia omia henkkareitaan vastaan käydä noutamassa käteensä sellaiset rannekkeet, joilla he sitten valitsemaan festaripäivänä pääsee ilmaiseksi vesipussiin, joka kuljettaa heidät sinne alueelle. Sen jälkeen mun piti selvittää, että minkälaiset rannekkeet näille eläkeläisille jaettaisiin, jotta mä saisin tietää, että olisiko se jotenkin mahdollista siirtää semmonen mun omaan käteen, jos mä saisin jonkun noutamaan sellaisen mulle. Tämänkin mä sain onneksi selvitettyä yllättävän helposti pienellä googlailulla. Tein tilauksen tämmöisestä saksalaisesta verkkokaupasta. Eli ton näköinen setti. Ei oo mitään tietoa, että pääseekö tommosen läpi, mut pakko se on lähteä yrittää. Katsotaan sit millaiset pappakletjut Uffista löytyy. Siitä housut. Takki. Tässä on tosiaan tää maski. Sitten tässä on tosiaan tää paita, millä mennään. Jes, puetaan päälle ja katsotaan miltä näyttää. Tässä kohtaa kun näitä asuu ensimmäistä kertaa mun päällä, niin mä rupesin itekin todella epäilemään, että ei tää voi mennä läpi. Kaikkien näiden muiden valmistelujen jälkeen Ruissiin oli enää 1 päivä aikaa. Mulla oli vielä 1 tärkeä missio tekemättä. Mä olin pari päivää aiemmin onnistunut saamaan käsiin tämmöisen rannekkeen erään apukäden kautta,
Ja nyt oli aika testata, onnistuisiko se todella siirtää mun käteen sillä tavalla, että se näyttäisi täydellisen aidolta. No totta kai se onnistuu. Niin, olisiko semmosia veikkauksia sillä, kuka antaa prosentteina? Prosentteja. 80% epäonnistuu. 55% onnistuu. 90% onnistuu. 80% onnistuu. 100%! Se on 50-50 nyt, tiiäks? 50-50. Siinä mennään. Se on ehkä vähän liian pressin näköinen. Joo, ei Yli aivan. 70 papaksi. Eikö sun Paino pitää olla silleen vaskasti. se on muuttaa nyt prosentteja tässä kohtaa? On sanonut, että 15% pääsee sisään. Ei braa. All right. H-hetki alkoi lähestyä. Oli pikkuhiljaa aika laittaa suunnitelma täytäntöön. Mä valehtelisin, jos mä väittäisin, ettei mun tässä kohtaa ollut ainakin jossain määrin paskat housussa. No, anyways, meidän suunnitelma oli yksinkertainen. Heittää pappakleetyt niskaan, polkaista jokirantaa, mennä vesibussijonoon ja yrittää päästä sisään, kävi miten kävi. Ei ollut mitään hävittävää. Joo, okei. No niin, se on totuuden hetki, sitten mennään. No niin, meikäläisen valaisu oli tosiaan niin pettämättömän hyvä, että saman tien kun mä olin päässyt jonoon, niin ensimmäinen kaveri oli huomannut sekä meitsin että kameran. Mut joo, ei siinä. Meitsi jatko matkaa hitaasti ja varmasti ja ennen kaikkea päättäväisesti. Mulla oli tasan yksi missio ja se oli päästä ineen. Mä olin ennen tätä operaatiota päättänyt, että mä tulisin pysymään roolissa, kävi miten kävi. Joo, ja hei, jos ette vielä painanut tykkäystä, niin tee se nyt, ettei pääse unohtumaan. Kyllähän tälläkin effortilla ollaan se jo ansaittu. Jes, sit takas videon pariin. Vittu pääsi, älä, ei vittu tuolla. Kun se pääsi. Ei, pääsiks läpi? Pääsi läpi. Onks toi se? Oli. Pääsitkö se läpi? Mitä? Nimenomaan, mitä? Mä olin tässä kohtaa ihan yhtä ihmeessäni ja hämmennyt kuin mun frienditkin. Kun menin tuohon turvatarkastukseen, se poke katsoi mua erittäin epäilevästi ja näytti siltä, että se oli just sanomassa jotain. Mut sit mä pidin roolin ja ähisin jotain semmosella epämääräisen kuuloisella pappa-äänellä, vilautin ranneketta. Ilmeisesti se hämmensi sitten tätä portsaria sen verran paljon, että se päästi mut menemään, eikä uskaltanut lähteä kyseenalaistamaan. Näinkö perkeleen helppoa se oli? No, eipä tietenkään ollut. Tää järkkäri rupesi selkeästi katumaan päätöstään ja palasi takas hiilostaan meitsiin. Lipun näytti liian laajata paineensa, että kyky pääsi todelliselle koetukselle. Mä en kuitenkaan aikonut antaa periksi, vaan mä aion pysyä roolissa viimeisen asti. Tässä kohtaa muun muassa pyrittiin henkkareita, jotka mä ähisin unohtuneeni himaan. Mut myös kysyttiin lopulta ihan suoraan epäröinnin jälkeen, että onko mulla maski päässä. Tai mä keksin mumista jotain jostain valnarasta ihosairauksesta. En tiedä mistä mä revin kaiken City, mut se perkele toimi ja lopulta tää järkkäri pääsi mut läpi ja lähti takas paikalle erittäin hämmentyneen näköisenä. Tässä kohtaa mä tiesin, että ei saakeli, tää oikeesti tulee onnistumaan. Kyllä tästä täytyy olla ystävän puolesta aika Todella. ja ylpeä. Jep.
Pääsin Ruisrockiin tän. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Minkä fiilikset? Se on 6/5, ei voi muuta sanoa. Noniin, nyt on selvitty. Omat vaatteet päällä. Siellä on pappakamat. Ei voi vieläkään uskoa. Hei, se oli siinä. Kiitos, että katsoit videon. Muista ehdottomasti tykätä videosta, jakaa se sun kavereille ja tietenkin tilata kanavaa, että näet jatkossa meikäläisen videoita. Seuraa myös meitsin muut somet tossa noin. Ja mitäs muuta? No, äärettömän paljon kiitoksia kaikille, jotka oli auttamassa tämän homman toteuttamisessa. Ei jos yksi onnistunut. Ja todella paljon myös kiitoksia Ruisrockille siitä, että järjestää vuoden parhaan festarin joka vuosi. Ei kai siinä. I'm out.